Tulin 19-vuotiaana itseni ja muiden yllätykseksi valituksi Espoon valtuustoon. Olin silloin autuaan tietämätön kuntapolitiikasta. Täynnä ideoita, mutta vain vähän kokemusta niiden toteuttamisesta. Moni olisi saattanut turhautua iltamyöhään venyviin kokouksiin tai öisiin bussimatkoihin silloin varusmiesaikana. Siitä huolimatta, että yöbussi Haminaan oli usein perillä vasta muutama tunti ennen herätystä, koin, että tehdyllä työllä oli merkitystä. Valtuustoon ei pitäisi valita ketään 4 vuodeksi vaan istumaan, vaan tekemään. Kun tekee tarpeeksi töitä, se kyllä huomataan. Espoossa luotetun vastuun lisäksi olen saanut avustaa 2 eri ministeriä ja koko kokoomuksen eduskuntaryhmää. Ikää minulla ei vieläkään ole hirveästi, mutta nyt osaan. Kevään kuntavaaleissa valitaan ne päättäjät, jotka rakentavat tulevaisuuden Espoon. On aika nostaa uuden sukupolven osaajat eturiviin